Joo, se onkin ihan mielenkiintoinen kysymys, että mitä se on tämä työajattomuus. Ja toki tulee mieleen hirveän monenlaisia ajanjaksoja myös. Et ehkä silloin nuorena työntekijänä kun aloitti, niin oli se aika hämmentävää jotenkin opetella siihen, että ei ole työaikaa ja mitä se tarkoittaa ja mikä se vastuu ja velvollisuus on ja miten täyttää se työaika, jota ei ole, niin kuin vaikka se on. Mutta on se ollut pitkä matka kasvaa siihen työajattomuuteen niin, että on tullut semmoinen olo, että mä jotenkin hallitsen sitä. Et se on ollut välillä tosi vaikeaa. No työajan ja vapaa-ajan kysymykset, se on myös ollut hirveän vaihtelevaa. Et on ollut niitä aikoja, että vapaa-aika on meinannut kuihtua sen työn sisään. Ja niinä aikoina olen kyllä myös saanut palautetta kotona siitä, että ne on herättänyt itsensäkin siihen, että hetkinen, että nyt tämä ei ole kyllä tasapainossa. Joo, paremmin olen oppinut hallitsemaan. Että toki siinäkin on edelleenkin näin, mitä mä nyt sanoisin, 9 vuotta tässä matkanneena, että edelleenkin tulee välillä semmoisia pohdintoja, että pitää pysähtyä miettimään, että onko mä nyt tehnyt jotenkin sen työaikani ja miten sitä mitataan. Et ehkä se mitattavuus on se niin tämän viime vuosien kysymys, että miten mä mittaan sitä mun työn tekemistä ja milloin se työaika on jotenkin riittävää ja miten sitä voi kompensoida. Että jonain viikkona on niin kuin kaikki päivät jotenkin täyttyy yli sen normaali työajan ja sitten on taas viikkoja, että voi tehdä vähän löysemmin. Et jotenkin myös sitä sallivuutta itselle, että osaa kompensoida. Et on sitä oppinut hallitsemaan, mutta se on vaatinut tosi paljon semmoista työskentelyä, niin kuin sisäistä työskentelyä itseni äärellä. Et olenko mä? Työaika mun työssä. No, se herättää kahtalaisia, että tavallaan vähän sellainen ristiriitainen olo, että ensimmäisenähän siihen tulee semmoinen tietyllä tavalla itsekäs ajatus, että apua, nyt multa viedään se mun vapauteni määrittää sitä työaikaa. Ja jotenkin mä silti ajattelen, että siinä on enemmän niin kuin plussaa. Jos mä katson nyt niin kuin esimerkiksi sitä kasvuhistoriaa niin kuin omassa työssäni, niin ajattelen, että jos mulla olisi ollut diakoniatyössä niin kuin jollain tavalla joku työaika sapluuna, niin mä olisin jaksanut paremmin ja mä olisin jotenkin kokenut ehkä paremmin sitä, että mä rupen hallitsemaan sitä työn sisältöä ja myös sitä valtavaa määrää. Että kun se on jotenkin aika loputon, niin kuin mä ajattelen seurakunnan työssä, seurakuntalaisten ja asiakkaiden ja sitten työyhteisön sen niin kuin paine ja sen jotenkin vaatimus, että mihin kaikkeen pitää vastata. Se on selkeästi se raja, että mä olisin tiennyt, että nyt mä oon tehnyt mun päivän työt ja nyt mun työvelvollisuus loppuu ja nyt mä olen vaan äiti tai puoliso. Että kyllä se olisi tuonut semmoista rauhaa nimenomaan niin kuin niihin siirtymiin ja niihin rajapintoihin. Ihan toimiva papin työ. Ja siihen on tottunut jo tässä tänä uran aikana, että mitä se on. Osaa järjestää työnsä. Eli ei ole koko ajan töissä ja osaa tehdä sen tietyissä jaksoissa. Silloin kun on töitä, niin tehdään töitä ja sitten kun ei ole töitä, niin ei tehdä töitä. Eli se on itselle käy hyvin näin. En osaa erottaa sitä vapaata työ- ja vapaa-ajan välillä, koska se on korvien välissä. Vaikka mulla olisi työaika, ja kun mä olen ollut muissakin hommissa, opettajahommissa, mä tiesin, että mulla on vapaa-aika, mun piti miettiä, että mitäs mä opetan seuraavana päivänä. Ja se vaatii tiettyä kurinalaisuutta ja hyviä hermoja. Jossain mä luin gradun, että papiksi parhaiten sopii ne, jotka ovat yrittäjien tai maanviljelijöiden lapsia. Ovat nähneet, että työtä tehdään silloin, kun sitä on. Koska mä asun tässä yhteisön keskellä, mä juttelen ihmisten kanssa kaupassa,
torilla käyn seisoskelemassa, linja-autolla usein menen Tampereella, mä juttelen niiden ihmisten kanssa. Ja mä osallistun kaikkeen maailman kissanristiäisiin, mitä tässä kylässä on. Ne tietenkin voi laittaa työajaksi, mutta toisaalta ne on osa mun harrastuksiakin. Mä käyn täällä kulttuuririennoissa ja avantouinnissa, mä olen siellä pappi. Kaikki tietää, että mä oon pappi ja siellä juttelen myös ihmisten kanssa, myös uskonnollisia hengellisiä asioita. Onko se mun työtä, kun mä harrastan avantoitia? Ei ja kyllä. Hirveän innokas mä en ole työajan tuomisesta kirkon työhön. Se saattaa, siinä on puolensa. Asialla on aina monta puolta. Sen hyvä puoli voi olla se, että se tekee näkyväksi kaiken työn. Tosin minä omilta työntekijöiltä edellytyn, että kaikki laitetaan sähköiseen kalenteriin kaikki työt, mitä tehdään nykyäänkin. Ja huono puoli siinä on se, että se on just suorittamista. Että papin työ tai hengellinen työ on tiettyjen tehtävien suorittamista, ei niinkään olemista. Hyvä puoli siinä voi olla se, että kaikille määritellään samat kriteerit siihen työhön. Tai työajassa pitää miettiä se, että mikä kaikki on työtä. Onko se, että istutaan työntekijöiden kanssa muutama tunti yhdessä ja pähkäillään ja juodaan kahvia, onko se työtä? Ja mikä on työtä? Onko se valmistelu ja suorittaminen työtä? Vai onko se joku, että on jossain kaupassa juttelee torilla ihmisiä tapaa? Onko se työtä? Niin, että ehkä rohkeasti työnohjaajalta semmoista niin kuin lähestymistä ja myöskin näkökykyä siihen, että jos työntekijällä on niin kuin hirveän vaikea laittaa niitä rajoja, että uskaltaisi pureutua siihen, että mikä se vaikeus on. Ja ehkä purkaa myös auki sitä, että mikä se ristiriita siinä on. Että mä ajattelen, että sitä rohkeutta laittaa sitä rajaa ja tukea siihen niin kuin kasvamiseen myös siinä ei-sanomisessa ja siihen riittävän työntekijän identiteetin jotenkin löytämisessä. Kun työnantajille halusin sanoa sen, että teette hyvää työtä. Tosin jos joku käy työn ohjauksessa, mä huomaan, että hän alkaa rajoittamaan omaa työtään. Eli vähentämään omaa työtään. Sekin on tietenkin ihan hyvä. Katsoa ja priorisoida sen, mitä työ on oikeasti. Kirkon työnohjaaja voisi kiinnittää huomiota työntekijän työn tekemiseen. Onko se kaikki työtä, mitä hän tekee ja laskee itse työkseen?